No niin. No niin, pidetäänkö matikan tuntia vai mitä tässä? Tämä on erittäin tuttu setup sulle. Joo, kyllä. Joo, hyvä kun löysit paikalle. Mä jo hetken mietin, että mitäköhän tässä kävi, kun mä laitoin. Joo, mä odotinkin, mutta ei se tullut heti, se kesti jonkun aikaa. Se tuli sitten heti, kun sä olit sanonut, että Okei. Se tuli mun koulun sähköpostista nyt, kun mä olin siellä sille tilille kirjautuneena. Okei. Kuuluuko mun ääni ihan hyvin? No joo, ihan siis kaiketi. Normaalisti mitä nyt yleensäkin. No niin. Vähän toi, en tiedä, onko, no ehkä ihan niin kuin olisi pätkinyt jotenkin vähän, mutta kai tää ei. Okei, no mutta toivotaan, että se toimii. Joo. No. Ei mitään, kiva pitää taas uusi vetää podcasti tälleen etäänä tällä kertaa. Mitä sun rautatieviikkoon kuuluu? Mitäs tässä? Eipä ole paljon rautatieasioita kerennyt pohtimaan muuta kuin, että keisarijunan aikataulut tuli alustavasti tuossa eilen, kun laitoin Porhalle viestiä. Että... Niin sä laitoit sen viestin eilen sinne vasta. Ne on aika nopea vasta sitten. Niin, laitoin jo, sieltä tulee nopeasti kyllä. Hyvä, kun se on hyvä. Silloin niin kauan, kun niillä oli niitä ongelmia, niin jos saataisiin vähän nopeammin tänä vuonna. Että on hyvä, että on tarkka päivämäärä tiedossa. Jep. Joo, ja tarkat ajatkin, että toki nehän voi vähän vielä muuttua, mutta se on kyllä hyvä, että ne on nyt tiedossa. Helpottaa kyllä sitä suunnittelua ja matkustajien saamista ja tuollaista. Joo, se on hyvä, että on jo kaksi ulkopuolista tai niin kuin tarjousta tullut. Eli se lahna kävijä ja sitten se veeti. No niin on. Tuliko ne molemmat sieltä vaunut.orgin kautta vai mitä kautta ne tuli? No varmaan sieltä, kun ne tuli mun sähköpostiin ja sinnehän mä oon laittanut. Aivan. No mut hyvä, ei eletä kuin vasta vuoden alkua ja ollaan saatu jo hakijoita hyvin. Kun miettii, että siihen on kuitenkin vielä 4 kuukautta aikaa. Silleen hyvä. Joo. Mä ajattelin, kun mä keräsin näitä uutisia, niin niistä oli niin paljon negatiivisia, niin mä ajattelin, että mä suodatan negatiiviset uutiset pois. Joo. Et sit jos käydään jotain rautatien uutisia, niin ei käydä mitään negatiivista. Joo, mä kävin sitä vähän tuossa äsken läpi sitä listaa. Joo. Mitä kovin erikoista ei nyt rautatieliikenteessä tapahtunut tuossa parin viikon sisällä? Siellä oli paljon kaikkea näitä tämmöistä just negatiivista niin kuin veturirikkoja ja vaunurikkoja ja myöhästymisiä ja jäätymisiä ja muita, mutta niiden ulkopuolelta ei mitään kovin ihmeellistä. Joo, yksi mikä oli, se, niin se Hangon liikenteen alkaminen. Niin se Hangon liikenne alkoi, joo. Ja sehän oli nyt, eikö se ollut vaikka kuinka monta kuukautta jopa tauolla? Että... Oli. Että se oli niin kuin bussikuljetuksiin sit järjestetty se liikenne. Ja... Nyt joo. Sitten SM4:lla Hankoa, se on aika hauska kuvitella, kun ei ole, se on just tämmöisiä tilanteita, että on tottunut, että jollain rataosalla on aina vaan dieselliikennet, ja yhtäkkiä sinne meneekin sitten sähköjuna, niin se on aika erikoinen. Juu. Semmonen. Ja no, itse asiassa yksi, mikä oli sitten vähän erikoisempi, oli toi metrohinaus Pieksämäelle vedettiin SR3:lla, että nehän on yleensä aina vedetty Deverillä mun mielestä. Näinpä, juu. Et se vedettiin, se oli tossa. Mitä kautta se menikään? Menikö se sitä normaalia? No sehän siis vedetään niin kuin Vuosaaren sieltä yhdysraiteen kautta ensiksi valtionrataverkolle ja sitten Vuosaaresta Tampereelle ja sitten tästä Jyväskylän kautta Pieksämäelle. Joo. Et sellainen reitti. Tuleeko niitä vielä paljon? Kuin paljon niitä? Itse asiassa en tiedä, musta tuntuu, että se on aika silleen säännöllistä. Mä en tiedä, kuinka moni niistä on sitten, että jossain kohtihan se tilanne tulee, että ne on kaikki niin kuin vuosihuollot ja muut vastaavat huollot on suoritettu, että en tiedä missä kohti se tulee vastaan se tilanne. Joo. Se on ihan harvinaista liikennettä, tai siis sillä lailla harvinaista, tai erikoista on, liikennettä. Mun yksi työkaveri oli joskus, yksi helsinkiläinen kaveri, se oli joskus Jyväskylän työreissulla, ja sitten se vaan laittoi mulle niin kuin viestin, että hei, että Visa, että mitä ihmettä täällä tapahtuu, että minkä takia Jyväskylässä on metrorata pihalla. Se oli ihan hämmentynyt, että miten näin voi käydä, että mikä juttu tämä on. Joo.
No ei se mitään, mä vaan sitten selitin, että niissä on sama toi raideleveys, että se on niin kuin nopeampi ja luultavasti halvempi ja helpompi kuljettaa sitten huoltoa niin kuin kiskoitse. Ja eipä siinä varmaan sen kummempaa syytä ole. Se olisi hauskaa ajaa joskus normi tota, junalla metrotunnelissa, mutta sinne ei taida oikein mahtua. Se ulottumat on vähän erilaiset vai onko oikeassa? Joo, kai tekarihan sinne mahtuu vissiin. Joo. Koska tekarillahan siellä on tehty joskus niitä jotain tarkastusajoja ja huoltoajoja. Niin on, mutta joo, en sitten tiedä, että onko se, et liittyykö se siihen niin kuin korkeuteen vai leveyteen vai mihin. Niin ja sitten siellä on varmaan toi, kun sähkölle ei voi mennä ja tota, niin sitten siellä on tämä, että dieselkalusto tuottaa sitten taas pakokaasuja sinne tunneliin, niin se on vähän ehkä ongelmallista kaikessa suhteessa. Niin, joo. Niillähän on siellä joskus ainakin ollut joku ihan omakin tekari, mikä on niin ollut sitä just huoltoa varten siellä, mutta en tiedä, onko se enää vai muistaakseni ihan täysin vaan väärin ton. Joo. Ainakin jostain VR-kalustosta mä oon nähnyt kuvia sieltä tunnelista. Joo. Mäkin muistaakseni jossain joskus. Joo. Mutta joo, en ollut siellä Hangossa nyt itse käymässä. Pitkään sinne mietittiin, että pitäisikö lähteä yhden tamperaisen friendin kanssa, mutta ei sitten sinne. Ei tullut lähtöäkin. Se olisi ollut se eka juna meinaa ilta 10:ltä joskus siellä Hangossa, että sieltä olisi pitänyt ajella sitten illalta jo takaisin tai olla yötä, niin olisi mennyt vähän vaikeaksi. Joo. Mikäs viikonpäivä se oli? Oliko se vielä joku hankala maanantai? No se oli niin kuin sunnuntai periaatteessa. Okay. Että sieltä olisi sitten ennen maanantain vastaisen yönä sitä ajaa takaisin, ei ehkä oikein sen aikataulun takia sitä onnistu. Eihän siinä muuten mitään, ettei se matkana ole silleen pitkä. Niinpä. Mutta siellä oli kuvaajia. Niin. Siellä oli Tuukka Varjorannat ja kaikki oli kuvaamassa. Että kyllä siellä oli porukka ja varmaan kuusinenkin ollut, vaikka ei ole kuvia tullut vielä. Joo. Sitten kun saataisiin vielä se Hyvinkään karjaa pätkälle, niin olisi kova. Niin, mutta se on kyllä oikeasti novaistusta siinä vaiheessa, että no niin. Kyllä se on nyt kiva, kun on vielä dieselliikennettä siellä. Niin on, mutta et kun se sähköistä, tai onko se nyt sitten jo sähköistettykin, mutta siis että sitten saataisiin liikennettä, niin se olisi hyvä. Niin, no se tietysti, niin totta kai. No nythän on, esimerkiksi toi Raumaradan liikennehän nyt etenee vissiin aika hyvääkin tahtiin, että oliko se nyt VR:n toimesta vai sen lähijunahomman toimesta? No se on sen lähijunahomman toimesta, että kun siinähän on just tämä niinku kritisointi siitä, että se lähijunayhtiö ei, niinku, että se tavallaan sysää kaiken vastuun noista rahoittamisista ja muista kunnille, ja että niillä on vähän niinku huonot ehkä lähtökohdat tuon toimintaan, mutta se ei se mun mielestä ole siinä ongelma, koska että jos ne kunnat on valmiit lähtemään siihen, niin eikä siinä sinänsä mitään sitten siinä vaiheessa. Että jos ne kunnat niin haluaa, ja ne todennäköisesti se kysyntä on aika korkea joilla niin kuin Rauman kokoisilla paikkakunnilla. Että ei siinä silloin paremmin. Onhan se aiemmin ollut kanssa joskus monet kunnat. Muistaakseni on ollut ihan innokkaita, että ne voi maksaakin liikennettä. Mm-hmm. Ehkä nyt vain yrittää kokeilee onneaan, että miten paljon ne saa. ne voi uhkailla nyt, että jos ei tule siihen mennessä sitä, niin sitten lopetetaan tämä niin koko homma. Tai sitten se ei välttämättä niin lopu kuitenkaan. Niin, no, tämähän se on, että nyt ne uhkailee, että pitää nopea saada rahoitusta ja muuta, mutta kyllä ne jotain tekee, vaikkei sitä rahoitusta tulisikaan, että tuskin panee ihan hanskoilyä tiskiin siinä vaiheessa. Niin. Jää nähtäväksi. Yksi muuten, minkä mä otin ylös tuohon, mikä on aika mielenkiintoinen, on, mä en tiedä, ootko nähnyt Vorgista sen Kimmo Pyrhösen tämmöisen valokuvasarjan Haukivuorelta Haapamäelle. Oonhan mä niitä nähnyt aikojen saatossa. Se on aika komeata. Siinä on siis niin upeat vanhoja liikennepaikkoja, kaikkia 90-luvun junia, alstikoita. Olisiko ollut jopa jotain höyryliikennettäkin. Ja sitten kivasti etenee niin kuin paikkakunnalta toiselle, tiedätkö niitä ratoja pitkin se sarja. Niin. Niin siihen liittyen se on ruvennut Facebookiin nyt laittamaan niin kuin Tampereelta Haapamäelle vastaavanlaisen sarjan. Okei. Et siellä on kaikki noita Messukylää ja Oriveden ja Tampereen välillä olevia kaikki seisakkeita muun muassa ollut, niin joo, se on aika mielenkiintoista. Joo, mä en ole itse tuolla Facebookissa kauheasti pyörinyt, niin Se on jäänyt muuta. Mä en tiedä, mistä toi kertoo, että kun jengi on
ruvennut laittaa Facebookiin tosi paljon sellaista, mikä aikoinaan tuli saman tien niin ehdottomasti Vorgiin eikä Facebookiin. Se on varmaan se Vorgi jotenkin hiipunut. No se on se, kun se on, että pitää käsitellä se kuva tai pienentää ja laittaa. Tai näin, että se on vähän kömpelö ehkä. No joo, mutta on se ollut aina toisaalta. On, mutta ennen ei ole ollut, kato niin helppoja näitä ehkä niin paljon. Onhan nyt pitkään jo ollut, mutta, niin kuin, mutta ehkä se nykytilanne niin jotenkin korostuu, että siitä on tullut enemmän sellainen standardi, että sä voit vaan ladata sun. Niin. No sekin on totta, ja sitten toisaalta myöskin Facebookissa on, siis niiden suosiohan on kasvanut tosi paljon noiden ryhmien, että eihän niissä Facebookin rautateiden harrastusryhmässä, niin eihän siellä ollut joskus varmaan joku tyyli ehkä 1000 jäsentä, niin, mutta nyt siellä on monta tuhatta. Niin, mutta onhan se, että jos sä oot jossain just menossa, niin sitten koneella on vähän, tai siis anteeksi puhelimella on niin aika hankala sitä äkkiseltään sitä kuvaa, niin kuin, että sä voit laittaa sen suoraan sinne Facebookiin tai johonkin. Niin, liikkeellä, niin se on varmaan nyt ainakin. Se on ihan totta, joo. Joo, toi Juhani Katajistohan oli yksi kans sellainen, joka sehän poistui Vorgista siis aikoi sitten, varmaan yli 10 vuotta sitten. Joo. Ja mä en ole, se on niinku poistunut silloin, kun mä liityin 2012 vanhus.orgiin, niin se ei silloin edes ollut enää siellä. Että, tai voi olla, että oli just silloin, mutta yli 2013 ei varmaan enää ollut. Niin se on nyt alkanut kans postaamaan tuossa viime vuonna, ja vissiin olisiko toissa vuonnakin ollut jo. Niin kaikki niitä höyryliikenteen kuvia tuonne Facebookiin, niin se on kyllä aika kiva. Okei, joo. Koska ne on just semmosia niin historiallisia kuvia kuin olleen niin. Voi siis jostain 60-luvun lopulta asti jopa. Siis niitä aikoja, kun melkein ainoat, jotka kuvas oli tyyli Elias Pölhö ja sitten Juhani Kateista. Tai ainoat, jotka julkaisi niitä kuvia ainakin. Anyway. Joo, ne oli kyllä. Muistan jo kauan sitten, kun mä en ole kaunis vaunut.orgia. Mä oon sinne rekisteröinyt 2012, mutta mä oon käyttänyt sitä vuodesta 2005. Tai niin kuin katsoin, kun lukenut sitä ja seurannut. Niin muistan kyllä sen vanhan ajan, millaista siellä silloin oli. Niin, että sä oot niin kuin 13-vuotiaana periaatteessa jo alkanut käyttää tai lukenut sitä. Joo, kyllä. Jostain syystä mä en vaan koskaan rekisteröitynyt sinne. En mä silloin oikeastaan kuvannut mitään. Eikä Laitilassa, missä ei ole edes junarataa ollut koskaan, niin se ehkä vähän rajoittaa. Joo, tuli muuten kommenttiin liittyen siihen, kun sä mainitsit edellisessä podcastissa sen uudesta kaupungista Kiukaisiin kulkevan niin kuin radan tai sen suunnitelman. Joo. Niin siinä tuli sitten kommentti, että joku niin kuin mainitsi, että sekoitatte varmaan, tai niin kuin sanoi, että me ollaan varmaan sekoitettu tähän Urpo-rataan. Mutta sehän on niin kuin kokonaan eri. Joo, siis se on ihan eri. Se oli silloin joskus, siinä oli se, siitä on semmoinen karttakin olemassa, mihin on jopa piirretty se rata. Mun pitäisi jostain se kaivaa. Joo. Se kaatui sitten. Et siinä oli tarkoitus, että se lähtee siitä autotehtaan vierestä, ja sinne autotehtaalle tulisi vielä oma haarautuva raide. Ja sitten se olisi mennyt Laitilan kautta nimenomaan Kiukaisiin. Et mä tiedän tämän just siitä, että Laitilaan on mun syntymäpaikkaan, niin sinne on suunniteltu rautatieasemaa. Joo, ja olisiko se, koska mä muistan itsekin, mä oon katsonut joskus niitä semmosia, nehän on siis tehty silleen, että on otettu joku vaikka 50-luvun tämmönen niin kuin peruskartta, ja sitten siihen päälle on niin kuin piirelty niitä linjauksia silleen hauskasti. Niin mä joskus just kattelin niitä, niin mä muistan sen hämärästi, että mä rupesin googlettaan sitä, kun mä luin sen kommentin, että oottekohan te sekoittanut niin kuin ehkä tähän, ja sitten mä löysin netistä itse asiassa tämmöisen kuin Uusikaupunki Peipohja Wikipediasta. Niin mä veikkaan, että se oli itse asiassa varmaan se sama. Se on just se Peipohja, joo kyllä. Joo, joo. Niin että se niin kuin on tavallaan, että se olisi just Kiukaisiin mennyt ikään kuin uutena. Joo, en ole ihan varma, että joku toi Kiukainen kummittelee, mutta siis se sama projekti niin. Niin joka tapauksessa. Niin, siitä on voinut olla myös tietysti erilaisia vaihtoehtoja. Niin. Joo, siis tuollaisia on tosi paljon niin kuin aika erikoisikin just juttuja jossain Keski-Suomessakin tai niin kuin Keski-Pohjanmaalla jossain on jotain niin kuin ratoja, mitkä olisi yhdistynyt sinne semmoiselle paikkakunnille, missä ei niin kuin lähelläkään ole rautatietä. Mä en muista ulkoa mikä siellä oli, olisiko ollut joku Kivijärvi tai joku. Että siellä on ollut semmoisia aika erikoisia kaikkia yhdysratasuunnitelmia. Joo. Esimerkiksi sieltä Iisalmi-Ylivieska-radan varresta olisi niin suunniteltu johonkin tyliin sinne pohjoiseen päin joku, niin kuin mikä olisi yhdistynyt Pohjanmaan rataan, joku tollainenkin. Okei, joo, ja sittenhän sitä on suunniteltu myös joskus, ja oliko se nyt jopa taas jossain pulpahti pinnalle se Otanmäki-Tuomioja,
ihan keskelle korpea. Niin, joo, siis lähinnä se teollisuustarpeisiin, mutta joo. Joo, no jos no kyllä. Mua jäi nyt Joo, mua jäi nyt vaivaamaan toi. Kuka se oli, kun lähetti mulle sen kuvan siitä kartasta? Mä en nyt saa sen henkilön nimeä, mä voisin vaikka tosta kaivaa sen tosta sähköpostissa, jos mä vaan muistaisin, että sen on lähettänyt sen kartan, koska semmosia ei niinku todellakaan paljon ole semmosia karttoja, mihin se olisi tullut, koska se on ollut niin lyhyen aikaa se projekti vireillä ylipäätään. Mm. Tai onhan sitä varmaan niinku on se nyt ollut, mutta sitten se ei toteutuminen on ollut vaan siinä yhdessä kohtaa niin kuin ajankohtaista, niin se on jo keretty piirtää. Mm. Ja se on varmaan ollut monesti just silleen, että silloin kun on suunniteltu sitä projektia, niin se on luonnosteltu johonkin yhdelle kartalle vaan. Ja sitten kun se ei ole toteutunutkaan, niin se on luultavasti vaan jätetty pois jatkossa. Joo. Sekin voi olla. Joo, ne on kyllä ihan mielenkiintoisia. No se Urporatahan, niin sehän on ollut siis ikuisuuden suunnitelmissa. Se on ollut varmaan vuosikymmenet. Se on ollut siis tosi pitkään. Kyllä. Se on ja sitten on tietenkin nämä kaikki rantaradan linjauksia on ollut ties vaikka kuinka paljon, mitä on suunniteltu. Joo. Ja toteutettukin tietysti myös samalla. Mutta se on sillä, että rannikko on niin kuin aika erikoinen ei koska ei ole semmoista tuonne rannikollehan on vedetty tosi paljon tiiäks, niin kuin semmoisia pistoratoja just Uuteenkaupunkiin ja Raaheen ja Kaskisiin ja siis Kristiinan kaupunkiin ja ties mihin Rautaruukkiin. Et siellä on aika monta eri niin kuin pistoroidet, mutta ei just vaan ikinä niin kuin yhdistetty niitä. Sullahan on selän takaa muuten just toi kartta. Niin on tää 62 kuljetusverkkokartta. Joo. Kyllä. Tossakin on jonkin verran sellaisia, mitä ei nyt, mitkä on sit uudempia. Niin kun Parkanon rata puuttuu tossa ja Jämsä-Oikorata. Joo, se on siitä se VR-historiikin välistä otettu. Joo, no niin. Jep. Mitäköhän muita tuossa oli? No sitten taas yksi perinteinen, että joku Deaveri on niin kuin taas, mikä on marraskuussa ollut vielä liikenteessä, niin se on hylätty nyt sitten, että pikkuhiljaa noin Deaveritkin alkaa tippua pois, koska niiden käyttöikähän on jo oikeasti aika loppuvaiheessa. Joo, näin näkyy olevan. Tuossa menin just joulun tienoilla Pieksämäen ohi junalla, niin siellähän sitä tavaraa seisoo. Se on just semmoinen, siitä on tullut sellainen romuvarasto, sinne kerätään kaikki hylätyt vaunut ja veturit ja revitään niistä vaan varaosat irti ja sitten niiden tarina on siinä. Niin siellä oli joku SR2-kin vissiin, onko se se? Aivan. Tai en mä tiedä, ainakin oli niin kuin yksi SR2 seiso siellä ihan niin kuin lumen alla kylmänä, että ainakin se oli niin kuin päästikin siirtynyt sivuun, että mä en tiedä mikä, eikö se ollut jo aikoja sitten se, niin se 3201, mistä otettiin niitä varausia. Oli mun mielestä siitä aikaa jo, en mä muista tarkkaan kyllä. Joo, mutta en tiedä niin kuin, mikä se kokonaistilanne on, että eikö ne nyt pitäisi melkein kaikki kyllä olla liikenteessä, SR2-set siis. Kyllä ne jo ihan jotain poikkeuksia lukuottamat, niin kyllä kai ne on, että ja eikä ne ole nyt sinänsä niin kuin vielä niin vanhoja. Ei, niin se vaan kiinnitti huomioon, kun se seisoi siellä lumen ihan semmoisena jäätyneenä ja lunta oli vaikka päällä vaikka kuinka paljon. Niin joo. No nythän tuossa oli esimerkiksi joku semmoinenkin tapaus, että jossain Pendolinossa ainakin ja jossain muussakin veturissa oli noin silloin pakkasjakson aikaan niin jäätynyt noin paineilmajärjestelmät, niin ne sitten hinattiin sulatukseen ilmalaa. S1 hinas ne. Joo. Ja S1 on kyllä aika toimintavarmoja ollut kaiketi, mitä mä oon käsittänyt kavereiden puheista. Kyllä ne taitaa olla, joo. Harvemmin niistä. Tai niiden rikkoutuminen on aika oma matkustuskokemus pohjalta ainakin. Niin. Sattuneet veturit. No itse asiassa itse jos miettii, niin ei kyllä omien matkojen myöhästymiset, niin yleensä ei ole koskaan johtunut kaluston hajoamisesta, vaan jostain muusta.
Niin, jostain muista. Joo, no sama itselläkin. Kai se on nämä pahimmat pakkasjaksot, mitkä on sitten vaan niinku poikkeus. Joo, tässä no, oli vielä, että... No joo, oli kyllä, no joo, joskus oli joku, en muista mikä se oli, mutta tota niin, Kajaanista lähdettiin jo hirveän myöhässä ja sitten se vaan venyi ja venyi loputtomiin. Se taisi olla joku veturivika. Joo, ja sitten jos jostain Kajaanistakin lähtee, niin eihän se ole niin kuin ylimääräistä veturikalustoa käytännössä yhtään. Niin. Että... Ja... Sitten se on sit, niin kuin pakko saada jostain Kontiomäeltä tai tota, Kuopiosta korvaava veturi sinne. Ja kerran tai, pari vuotta sitten oli tämmöinen, että Kajaanista lähdettiin kanssa etelään ja tota, niin, se oli vissiin joku turvalaitevika tai vastaava, mutta se niin kuin piti ajaa tota, joku 20 kilometriä tunnissa nopeudella tonne jonnekin lähelle Sukevaan. Se kesti niin kuin ihan ikuisuuden oikeasti. Noin. Se oli aivan kauhean. Joo, noissa mäkin on joskus ollut just, että on joku turvalaitevika, että on pakko madella vaan, että sehän johtuu siitä, että siinä jossain opastimissa on häikkä, että se opastimen tieto on tyyli epävarma, jolloin siellä on nämä jotkut turvamääräykset, että sitten täytyy, että sit SN on 20 siinä vaiheessa tai 25. Joo. Että se on kyllä, no onneksi niitä käy kauhean usein, onneksi on. Joo, täällä oli, mulla oli ylhäällä itse asiassa se, että ne jäätyneet kalustot, ne oli siis hinattu Kuopiosta Ilmalaan, niin sulatukseen, niin SM37X10 ja sitten SR23231. Eli se voi olla se sama SR2, minkä sä näit periaatteessa. Vai missä sä näit sen? Siis se seisoo Pieksämäellä. Tota niin, Pieksämäellä, no ei se sitten ole se sama todennäköisesti. Joo, joo okei. Okay, joo. Joo, no mutta Pieksämäellä niin, yleensä se oli siis, mitään niin, hylätty, että se on varmaan niin, hylätty. Niin varmaan, joo. Joo, joo. Joo, okei. Okay. Jep. Semmosta. Nyt sitten tota, noit DR19 vetureit tulee taas uusi satsi. Joo. Niitä tulee taas lisää sitten. Mä kävin silloin 18. joulukuussa, käytin Lammiokaa kuvaamassa tuolla tota, Lempäälässä, kun niitä tuli 3 silloin. Niin, nyt sitten tasan kuukausi siitä, niin tulee uusi satsi. Joo, se on ihan kiva. Jep. Siellä mun kommenteissa oli tota, siinä TikTok-videossa, niin kun ne on dieselvetureita, niin siellä oli sitten kauhean, tai vähän niin kuin pieni halo noussut siitä, että mitäs VR mainostaa tämän ympäristöystävällisyyttä ja uusia dieselvetureita vaan tulee. No, se siltikin, kun junalla kuljetetaan, juna on jo lähtökohtaisesti, kun siinä on niin suuri kapasiteetti. Niin se tietysti... On se monin puoli ja sitten, niin, ja kyllähän VR on tilannut siis sähköveturikalustoakin uutta. Ja näin poispäin, että pakko se on jotkut tietyt junat ajaa dieselillä, jos ei ole vielä sähköistetty rataa. Että. Ja eiköhän ne nyt ole kuitenkin ympäristöystävällisempiä kuin vanhemmat tota, niin veturit. No tapauksessa. Siis niin, no, varmasti. Opereilillä on ne kauheat häkäpöntöt, mitkä on ihan hirveitä. Niin. Niistä en tiedä, mutta tota, niin noi ei ainakaan kömytä yhtä paljon. tai yhtä näkyvästi ainakaan kömytä. No mä en nyt usko, että opereilla on muutenkaan ehkä ykkösenä tuommoiset eettiset kysymykset, kun nehän ajaa Venäjällekin kaikennäköistä rahtia. No näin varmaan, mutta se on silti ihan järkyttävä. Niin on, ja ne on vielä semmoisia oikein nokisia ne veturit. Niin kuin, vähän niin kuin jos menee Venäjälle ja katsoo sitä jonkun niin kuin raskaiden tavarajunien vetokalustoa, niin se on just samanlaista, että ne on ihan likaisia ja noessa. Ja öljyvalu alle ja kömyä nousee päälle ja joku kukaan sotkuvaan leviää. Niin just semmoinen... Niin kuin, Ei mikään ympäristöystävällisin vaihtoehto. Mites muuten te kävitte Miipankaan siellä tota Togetissa, niin millainen oli se tasoristeyslamppujärjestelmä? Kerro siitä. Se oli aika makea, eli sinne on tosiaan tuotu tonne Toget baarille, mikä on tuolla Lokomon takana tehty siihen tota vanhaa EX-vaunuun tai oliko se nyt EX vai, no näitä tota, yksikerroksisen IC-vaunuun, niin se omistaja on saanut sinne joltakulta tota, niin, rautatieihmiseltä semmoisen tasoristeyksen varoitusvaloyksikön, minkä se on sitten ilmeisesti tämä todennäköisesti jokaisen on tuonut, niin se on laittanut sen silleen, että siinä vilkkuu valot silleen epä niin kuin normaalilla tavalla, eli punaiset vilkkuu ja valkoinen vilkkuu vuoron perään.
ne on kytketty silleen hauskasti, mitä ei normaalitilanteessa voi olla. Se on siinä toivottomassa asiakkaat tervetulleeksi. Joo, se on ihan hauska. Sitten kun se on niin normaalistihan, jos sä ajat tasoristeyksestä vaikka autolla läpi, niin sehän on tosi pikkusen oloinen ja näin. Mutta nyt kun se on siellä paikan päällä, joo, niin sehän on massiivisen kokoinen, että se niin kuin vaikuttaa tosi isolta. Joo, se on hauska, kun ne punaisetkin vilkkuu sit samaan aikaan. Eli niin. Nehän vilkkuu normaalisti silleen, punaiset vilkkuu silleen vuoron perään kanssa. Niin vierekkäin. Niin, nyt se on silleen niin kuin valkoinen ja punaiset samaan. Niin. Ja normaalisti se menee silleen, että jos ei tule junaa, niin siinä on vaan valkoinen tauko. Mut nyt, ja sitten jos tulee juna, niin sitten on silleen, että punainen niin kuin vuorotelle. Mutta nyt se on silleen, valkoinen, punaiset. Joo, se on kyllä hieno siinä. Ja siitä ei nyt ollut tietoa, että mistä tasoristeyksestä se on, mutta arveltiin, että varmaan niin. Hangon radalta tai Hyvinkään Karjaa. Niin, sieltä on nyt poistettu. Niin. Aivan. No, mutta ihan kiva, että tuommoisenkin saa niinku haltuunsa, mutta kai siinä on pitänyt vaan hoksata kysyä, että monessa tapauksessa tuommoisia kaiken näköisiä voi saada haltuunsa kuvaa kysäänsä. Joo. Se on harmi kato, kun siinä ei ollut sitä nimikilpeä sen takia, että se on nimenomaan ollut vartioitu tasoristeys, kun niissähän se on aina siinä laitteessa kiinni, että sitten vartioimattomissa tasoristeyksissä se on siellä ristimerkin takana. Ja, joskus. Niin. Vai onko se sekä siinä siellä takana että siinä tolpassa semmoinen? Vai onko se itse asiassa voi olla, mä oon ainakin nähnyt monta kertaa tuolla Hyrynsalmen. Mä oon nähnyt molempia, mutta mä rupesin vaan miettimään, että olisiko se jotenkin niin, että vanhemmissa se on siellä sen kyltin takana ja uudemmissa se on siinä tolpassa. Saattaa olla, mutta siellä oli tuotu myös se tasoristeysmerkki, niin mä ajattelin, että jos sen takana olisi, ei se ollut tietenkään. Koska niin kuin se on vartioitu, niin aivan. Se on ollut siinä pömpelissä. Huominkääntölaitteen, niin siinä niin. Pömpelissä. Joo. Kyllä, joo. No, mutta se, no, periaatteessa sehän on varmaan tiennyt se, joka on sen sinne tuonut, mutta se jääkö nyt mysteeriksi sitten. Joo, Miro saattoi sille jotain viestiäkin laittaa, mutta en tiedä, oliko hän vastannut mitään. Mutta ehkä se on... Ai sille, joka on tuonut sen valon sinne? Joo, se oli jossain, en muista kuka oli, mutta jossain ryhmässä. Miro tiesi sen kuitenkin sitten. Ilmeisesti joo. Okei, no niin. Joo. Jep. Pitää itsekin käydä siellä sit tutustumassa, kun tuun Turkuun seuraavaksi. Joo, siitä vaan kiitos muuten ravintolan pitäjälle. Tarjosi vähän alennusta, kun olin silloin ottanut sen EX-vaunusta sen kuvan silloin, kun se tuli Turkuun. hän tykkäsi siitä tätä viimeisestä matkasta. Jep. Toikin olisi nyt varmaan jo romuna toi vaunu, jos ei se olisi ostanut sitä itselleen sinne käyttöön. Niin olisi. Nyt loppu viimeisetkin yksikerroksiset. Tai ainakin ne muutamat junaparit, mitkä oli vielä siellä Kuopion Rovaniemellä. Joo, kyllä ne viimeistään. Joo. Onko tällä hetkellä siis yhtään enää yksikerroksista IC-vaunuun liikenteessä? Ellei RX-ää yö. Ei varmaan, että kyllä ne on noin yöjunien ravintolavaunut ainoat, mitkä on. Että, tai ainakaan semmoisia päiväjunia ei enää ole, missä olisi yksikerroksisia vaunuja käytössä. Mä en tiedä, miten noin Lapin sesonkin junat menee, että onko niissä sitten joku EX tai EXPT, mutta epäilen ne, koska kyllähän ne vedetään yleensä niin, että päivävaunut on kaksikerroksisia niissäkin. Joo. Se taitaa olla. Semmosta se on yhden aikakauden päätös sitten se, kun joskus vielä 90-luvullakin tai 2000-luvun alussa oli sellaisia junia, mitkä oli niin kuin SR2 vetämiä ja sitten saattoi olla pikajunavaunuja ja IC-vaunuja sekas. Joo. Hetkiksi nyt yhteys. Oho, vähän sulla pätkäs. Sulla pätkäs vähän vissiin, oliko se sulla? Mulla pysyy ainakin nettipäin. Mä en tiedä kenellä se oli, mutta nyt se on back. Nyt homma pelittää taas. Mulla ainakin näkyy koko ajan, että netti olisi päällä, mutta en tiedä. Nyt ainakin pitäisi olla. Noniin. Joo, mä tulin tänne ratinaan. Täällä on tämmönen coworking
tilat, missä on tämmöisiä käteviä puhelinkoppeja, niin tulin tänne vetämään. Okei. Joo, mä olin kanssa Lokomolla, mutta en mä viittinyt sinne sitten näin jäädä. Joo. Joo, ja kun mä ajattelin, että kun mä tulin tuosta töistä suoraan, niin ajattelin, niin, että tulee niin matkan varrella tänne sitten, niin mikä jottei, mikä jottei. Mitäs muuta, haluatko keisari valottaa vähän keisarijunan tulevaa aikataulua? No niin, no tuossa alussa vähän jos sivuttiinkin, eli tosiaan niin eilen saatiin Porhalta niitä aikataululuonnoksia, että 15.2. on vissiin joku virallinen päivä, minkä jälkeen saadaan varmat tiedot, mutta et aikataulu olisi alustavasti sellainen, että hela torstaina 9.5. aamulla siinä varttia vaille 9 starttaa jotain Oulusta ja sitten aika lailla suoraa posotusta Kajaaniin, jossa olisi lounastauko sit puolilta päivin. Et ainoa pysähdys, mikä aikataulutettu siihen välille on Ahmaksessa, olisi tarkoitus ottaa se viime tuossa loppuvuodesta Vorkissa olleeseen mysteerikuvaan vertailukuva. Eli siellä oli se todella pitkällä tötteröllä otettu kuva, mistä kukaan ei meinannut saada tolkkua, että mistä se on. Ja sittenkin kun tiedettiin paikkaa, okay, että se on Ahmaksesta, niin siltikään sitä ei meinannut kukaan enää uskoa, että se on sieltä. Niin katsotaan, jos saataisiin sille joku vertailukuva siitä. Mutta sitten joo, Kajaanissa lounastaukoa ja sitten käytiin siellä Talvivaarassa siinä iltapäivällä. Eli kolmen maissa olisi tarkoitus olla Talvivaarassa kääntymässä. Sitten palaillaan Kajaaniin ja illaksi sitten siinä puolkasiin tai no, 7 jälkeen suunnilleen Vuokatissa. Ja. Se olisi eka päivä, sitten seuraavana päivänä aamulla Lahnaslampi ja sitten Vartiukseen. Ja Ouluun paluu todennäköisesti menee tuonne aika myöhään, eli lähemmäs 10. Eli Vartiuksessa nyt olisi sitten selvityksen alla tämä, että jos päästäisiin käymään rajavyöhykkeen puolella, jos RVL on suoraan tuulella. Niin, toihan se niin kuin kohokohta oikeastaan. Niin siitä olisi kyllä, joo. Mutta että harrastuksen perusteella niiden sivuilla lukee, että voi saada luvan, jos sen on välttämättä tapahduttava rajavyöhykkeellä, ja nythän se on tapahduttava, koska se rata on siellä rajavyöhykkeellä. Eihän tämä nyt niiden näkökulmasta varmaan eroa mistään muusta harrastuksesta. Tämä on vaan vähän harvinaista. Joo, ja sitten noilla Porhan reissuillahan on ollut vissiin ainakin 2 kertaa niin, että kun se on ajettu siihen niin, niin lähelle, kun sitä voi ajaa siihen ilman mitään lupia, niin ne rajavartijat on jotenkin siellä huitonut, että tulee vaan tänne käymään. Niin. Niin, koska sit uskaltanut mennä sinne kuitenkaan. Eli vielä epävirallisempi tavallaan kuin mitä. Niin, et en tiedä, voisiko se jopa silleenkin olla, että jos se niin kuin näyttää, että tänne voi tulla, niin voiko silloin mennä ilman sitä lupaa, koska se on tavallaan käsky, että tulee. Niin, pitäisi noudattaa ohjeita. Niin. Joo, mutta niin, kyllä mä oon ihan optimistinen sen suhteen. Niin. Joo, ja sitten haetaan ne drone-luvat muuten myös kans sinne. Joo. Et se on myös niin kova, jos saa sen, kun tekee drone, siis normaalista dronekuvauksesta on toi ero silleen, että no siinä varsinaisella niin kuin ihan siellä rajallahan, niin siellähän ei saa kuvata ollenkaan rajavyöhykkeellä ilman siis jotain niin kuin eri niin kuin special lupaa. Eli se ei ole mahdollista. Mutta siinä Vartiuksen asemalla, missä on sit, mikä on periaatteessa jo raja-aluetta, että se ei ole rajavyöhykettä sinänsä, mutta se on niin kuin rajoitettu aluetta. Mutta siihen, jos tekee tuon kuvaussuunnitelman, ja niin, että tietysti, että on kaikki muut luvat kunnossa ja lisenssit hallussa, niin sitten se on mahdollista saada niin, että pystyy kuvaamaan siinä. Siinä pitää tehdä tarkka suunnitelma siitä, että mitä aikoo kuvata, miltä korkeudelta, missä kohtaa ja kuinka kauan ja näin poispäin. Joo. Se on ihan mielenkiintoinen. Että Jani voi sen periaatteessa vaikka hakea tai miksen mäkin. Voisi sitten jo niin, että vaan laittaa merkkaa Janin kuljettajaksi sinne tai sitten Lammio, että siinä on vaihtoehtoja kyllä. Joo. Mut se on niinku yksi pääkohteista. Ensinnäkin senkin takia jo kiinnostava, kun siellä ei ole nyt mitään muuta liikennettä tällä hetkellä. Ja mun käsityksen mukaan, niin ainakin jossain vaiheessa niin, Porhalta kuulin sellaista, että Arolasta eteenpäin sitä rataa ei edes pidetä tällä hetkellä varsinaisesti aktiivisesti kunnossa. Eli se on talvella ilmeisesti ihan lumen vallassa kaiketi. Okei, joo, ei kun mä olin... En tiedä sitä nyt sitten tarkkaan, juu, näin, se voi näin sanottiin, että en ole käynyt katsomassa. Joo, eikö mä siis vaan... Joo, mä näin Vorkista, Juliasta varmaan näin. Katsotaan, löydäks mä taas nopea. Että oli siis merkattu Ypykkävaaraan joku juna, mutta mä en sitten ole ihan varma, että oliko se silleen, että se oli sitten vaan peruttu. Ypykkävaara lyhenne taitaa olla
Ypy. Ypy, joo. Joo. Niin mä katson ihan, että mikä toi oli. Mä muistan nähneeni Julias vaan ihan muuten vaan jonkun ypykkä vaan on. No itse asiassa tässä on niin, että toinen tammikuuta on ollut Ypykkävaara-Kontiomäki-juna. Okei, no kyllä sieltä sitten vissiin ainakin lumeet aurataan. Niin, että kyllä sieltä, mutta et se voi hyvin olla, että ne auraillaan sitten vaan silloin, kun on tiedossa, että juna tulee. Mennään niin, seuraava juna. Sitten kun siellä on metri lunta, niin sitten on kiva mennä auraamaan, kun tulee yksi juna. No en mä tiedä. Joo, sitä on... ehkä sitä vähän, mutta se on varmaan kevennetyllä tota... Tässähän on toinenkin itse asiassa junapari merkattu sinne niin kuin 13. päivää tälle päivälle, mutta se on nyt sitten näköjään peruttuna. Okei. Ypykkävaaraan siis. Joo. Mutta kyllä se hyvin todennäköisesti saattaa olla niin, että sitten kun me sinne mennään, niin että me ollaan pitkään aikaa niin kuin eka, joka menee vartiukseen asti. Kyllä varmaan joo. Tuossahan on tietty sekin, että tuosta Ypykkävaara ja vartiuksen välistä ei tiedä yhtään nyt tällä hetkellä, koska vartiuksessa ei ole puunkuormausta. Niin. Se voi olla niin, vartiuksessa on pitkään aikaa ollut niin kuin mitään, että viimeiset on ne junat, mitkä kulki ennen sitä rajaa, tai ennen kuin VR lopetti liikenteen. Kyllähän se aika hintavaa on siellä aurata 100 kilsaa rataa, jos ei siellä mitään liikennettä ole. Kiva, ei sitä varmaan ihan heti olla menossa aina putsaamaan. No onneksi me mennään toukokuussa vasta, niin ei tarvitse meidän. Niin ehkä sitten on sulanut jo. Toivon mukaan ainakin suurimmat. Eikö siinä muuten ollut siinä TTV-vaunun keulassa semmoinen aura-homma tai semmoinen? Ei siinä mitään. Ei. Siinä on ne ihan normaalit. Nythän oli tämä skenaario mahdollinen, että Porha saa laitettu sen TTV siihen keskelle sitä junaa jotenkin. Se olisi kans ihan hauska. Miten vauksi keskellä junaa vilkko. Joo, että sitten ei tarvitsisi tehdä niitä vaihtotöitä niin kuin viides paikkaa. Jos ne saa jotenkin ajettua silleen yhdessä. Niin, ainoa, niin kuin, että miten siellä menee sähkönsiirrot ja muut tollaset jotenkin, tai tommoset. Joo, mutta... ja se yhteisajo sitten. Että... Niin. Tai näin, mutta se olisi ihan hauska silleen. Tosin sitten ne TTVn komeet, ne maalaukset ei näy niin hyvin keulasta tai niin. Päästä. Mutta se on kiva, kun se bilevaunu sen keskellä, koska sitten kun ilta pimenee ja ajellaan jossain sit junan keskellä, vaan bilevalot vaan heiluu ja vilkkuu. Ja... Sitten tulee kyllä oikeasti ihan upea reissu, kun pistetään vähän diskopalloa ja vähän musat soimaan sinne. Ja... Näetkö sä muuten sen, nythän oli semmoinen joku tempaus, tämmöinen niin kuin jonkun teknomusiikin yhdistys tai yritys, niin nehän järjesti nyt semmoisen teknojunan niin se Helsingissä Tampereelle. Joo, kunnon bilejuna. Oli joo. Ja sai ED-yläkerrassa vaan kauheat bileet käynnissä. ED-yläkerta hyvä, mutta TTVn ylähytti parempi. Niin on, TTV on paras, siellä on vielä se näköala. Mä voin lisätä tähän videolle kuvan sieltä näköalahyttiin sieltä, että millaiset maisemat sieltä näkyy. Se on kyllä ihan upea. Joo, semmoinen nyt ei ole välttämättä. Jos ei ole niin kostea sää kuin silloin, niin ei tule ikkunatkaan niin huuruun. Silloin vähän oli sitä ongelmaa. Niin, silloin sateli melkein koko päivän oikeastaan, että osa rataosa videoistakin meni vähän huonoiksi tai vähän osittain pilalle, kun sato niin paljon. Mutta onneksi se päävideo onnistui, eli se Ylivieska Iisalmi. Se oli ihan kiva. Ei joku muutama kuukausi kuule keisarijunaa enää. Niin, alle 4 kuukautta. Jep. Mitä elämä olisikaan, jos ei olisi odotettavissa aina seuraavaa keisarijunaa. Niin, keisari. Sopii kyllä tuohon kevääseen, kun kevät on pitkä ja semmoinen kiireinen, niin sitten on kiva kuin jotain hauskaa. Niin, se on kiva. Ja sitten se on niinku oikeasti tosi hyvä, kun se on niin pitkä se viikonloppu siinä. Että siinähän on niinku 4 päivän vapaat oikeastaan. Saadaan täysin siemauksen nauttia, jos on 10 aikaa vasta illalla, niin saadaan koko päivästä junailua sitten. Niin, on. Joo. Ja toi on nyt oikeasti kivempi tuommoinen keisarjuna, missä majoitus on siellä matkan varrella eikä lähtöpisteessä. Et se on oikeasti tosi jees. Vähän niin kuin se Suomussalmen keissi, että vaikka siinäkin oli se, että ne töhöili sen aamupalan niin, että ei saatukaan luvattuun aika aamiaista vielä, mutta se oli siltikin hyvä. Että majoitus on siellä paikka. Että sitten mennään sinne kohteeseen ja biletetään ja kuvataan kaikki kuvauspysähdykset ja nautitaan niinku siitä reissusta. Ja sitten seuraavan päivän, kun
herättää hotellista, niin on vielä reissu niin kuin täysin kesken, että ei ole niin kuin reissu ohi vielä siinä vaiheessa. Joo, kyllä. Kerkisitkö sä katsoa muuten, tai huomasit sä mun YouTubesta, mä tein sen Kouvolan seudun raiteista sen videon. En ole vielä kerennyt katsomaan sitä, mutta varmaan... Joo, eikö, se oli nyt niin kuin, ajatus oli silleen, että se on ykkösosa, missä on vaan esitelty niitä vanhojen ratojen niin kuin ratalinjauksia ja vanhoja karttoja pistetty oheen ja kerrottu vähän niin kuin, että missä nämä radat on kulkenut, kuka niitä on käyttänyt, milloin ne on rakennettu ja näin poispäin. Mutta nyt sieltä on tullut ainakin 3 sähköpostia, että eri videon katsojat on laittanut sit niinku kaikkea lisätietoa ja lisää kuvia ja kaikkea tuollaista. Esimerkiksi yksi semmoinen aika niinku pitkän linjan harrastaja just tuolta Savonradalta, niin tiedät varmaan, joka laittaa Vorgiin paljon semmoisia upeita kuvia tuolta Savonradalta aina Hillosen Samuelilta ja muualta, niin sekin laittoi sitten kommenttia ja pisti vaan kaikkea, että hänellä olisi kaikkea kuvia, mitä voisit käyttää tässä videossa ja kaikkea, niin se on kyllä tosi positiivista. Mä ajattelin, että mä voisin jopa tehdä niin, että kun alun perin se piti olla 3-osainen sarja, missä on 2 ekaa videoa kertoo niistä ratojen niin kuin historiasta ja nykytilasta ja missä on niin kuin kaikki ratalinjat esitelty ja kartat ja muut, ja 3. osa olisi sitten niin kuin koostettu tämmöinen niin kuin arkistojen kätköistä kaikki vanhat kuvat ja vanhat videot sitten samaa. Mutta mä ajattelin, että mä voisin melkein tehdä niin, että editoisin tuon 1. osankin uudestaan ja tekisin niin kuin yhden kokonaisen videon tosta, mikä olisi joku 1,5 tuntia. Että se olisi semmoinen kunnon niin kuin pitkä dokkari ja sitten jakaisi sen vaan niin kuin eri lukuihin sen pitkän dokumentin. Että siinä olisi sitten vaikka 3 tai 4 lukua. No ja tuommoiset projektit on kivoa, kun niitä voi tehdä ihan täysin niin kuin omassa rauhassa ja just silleen, että tekee niistä laadukkaat. Ja mäkin tein tuohon kaikki voissarit taustalle ja laitoin musiikkeja ja kaikki karttoja, animaatioita ja mitä kaikkea. Niin. Siitä saa aika monipuolisen silleen kyllä. Kyllä, kyllä. Historian dokumentit on aina mielenkiintoisia. Meillä on hyvä toi kanava, kun sinne tulee nyt sun tekemiin noita tommosia niinku semmosia, tiedätkö, rauhallisia matkavideoita, missä Miitri vaan selostaa taustalla. Ja sit sinne tulee semmosia mun tekemiä, tiedätkö, niinku enemmän sellaisia niinku, historiadokumentteja ja muita. Ja sitten tulee vielä eri tyyppien keräämiä ja tekemiä kaikkia rataosavideoita. Ja plus sen lisäksi tulee vielä monia muiden, että jos mä lähden jonkunkaan autolla vaikka reissuun, niin sieltä tulee sitten kans niinku videokoosteita kaikista, että se on niinku aika monipuolinen alkaa olla tuo kanava. Nyt sinne tulee nämä podcastit vielä, että alkaa olla monenlaista sisältöä, kun on junavideoita, historiadokkareita, ratausavideoita ja sitten vielä podcastia ja sun muuta. Joo. Kaiken näköistä konstaa syntyy. Ja muutenkin mä ehkä sen ekan osan tuohon Kouvolan videolle teen senkin takia varmaan vielä uusiksi, koska mulla oli pari jotain mokaa jossain vuosiluvuissa siellä ja jotain tuollaista pientä, niin kuin mikä ei sinänsä nyt ole merkityksellinen, mutta sit, jos se jää sinne, niin sitten se itseä vähän kalvaa, että ei hitse, että tuohon mä sanoin, että on väärä vuosiluvu. Joo. Semmoset. Joo, mä jäin tuossa etsimään sitä karttaa. Mä en nyt todellakaan löytänyt sitä laitilla rautatie. Mä huomasin sähköpostissa, vaan mä laittanut Markku Nummelinille laittanut viestiä 2021 kesällä. Ja mä oon kysynyt, kun sen yhdessä kirjassa on semmoinen kartta, mistä näkyy siitä alkupäästä sitä rataa. Ja se on aika tarkka. Niin mä oon kysynyt, että saisiko sitä karttaa niin kuin samalla tarkkuudella, että onko sitä koko matkalta. Niin hän ei ole vaan vastannut siihen tai lukenutkaan varmaan koko viestiä sitten. Ei, joo, siis Markku Nummelinissa on se, että mä oon laittanut sille kanssa vissiin vuosien saatossa niin varmaan 2 aiheesta viestiä, niin ei ole ikin saanut vastausta siihen aiheeseen. Joo, se on mutta tää oli niinku eri, että siitä mulla on ollut kuva siitä ihan oikeasti siitä semmoista, missä näkyy se koko matkaltaan. Joo. Ootko sä muuten kattonut, oot varmaan kattonut noin vanhat kartat, palvelut sun muut tommoset? Joo, kyllä. Mut siellä ei, ja ei Timo Merillä. Joo. Okei. Okay. No noihan on just sellaisia, että ne on vaan niin kuin jossain yksittäisessä kartassa tyyliin vaan. Joo, ja sit mä oon kuullut tämmösenkin legendan tai tarinan, että se samainen radanpätkä, se Peipohja uusi kaupunki, niin se on ollut piirrettynä johonkin, olisiko ollut Karjaan matkahuollon seinässä olevaan johonkin opaskarttaan. et niin kuin, tai johonkin vastaavaan, niin kuin ihan ihmeelliseen niin kuin tämmöiseen. Ja
Ja tota, niin, sit niin kuin normikartoissa sitä ei melkein missään ole edes suunnitelman tasolla. Se on todella niin. Joo, toi on jännä, että on niin kuin historia, Suomenkin rautateiden niin kuin historia aikana ollut kaksi aikakautta, milloin noita on suunniteltu tosi paljon. Että joskus niin kuin, 1900-luvun alussa ihan, joskus 20-30-luvulla, niin silloin on ollut tosi paljon erilaisia suunnitelmia. Sitten 60-70-luvulla on ollut kanssa. Ja sitten 70-luvullahan niitä toteutettiinkin loppujen lopuksi, nyt kun miettii tälle jälkikäteen, niin onhan niitä sitten jonkin verran toteutettukin. Et esimerkiksi toi, no siinä 60-70-80-luvulla, niin onhan siellä toi Tampere-Seinäjoki-oikorata, Parkanorata. Sitten siellä on Jämsän oikorata. Sitten siellä on, tota, eikö Vartiuksen ratakin valmistunut joskus silloin, joo, 80-luvun puolella varmaan. Ja aika lailla sen Kostamuksen kaupungin. Niin, siinä samaan aikaan. Niin. Että oliko sen 70-luvun loppuun? Kyllä se varmaan oli jo silloin sen puolella. Kekkosaikaa se kuitenkin oli. Joo, kyllä. Joo. Et siinä on jonkun verrankin sit tullut noita. Et se, sen jälkeen hän ei ole sit tullut kauheasti mitään. Että 2000-luvun puolella on tullut ihan vain jotain yksittäisiä rataosuuksia. Niin. Lahden oikorata esimerkiksi. Talvivaaran rata. Niin, Talvivaara, joo, totta. Joo, joo, ei ole tosiaan paljon muuta vissiin. Niin, mutta se on just, että et asutus on tietysti keskittynyt nyt kaupunkeihin, että ei ole mitään tarvettakaan tai taloudellisesti mitään järkeä rakentaakaan johonkin niin pikkupaikkakunnille mitään. Ja sitten kaikki tämmöiset isot tehdaspaikkakunnat ja muut, niin ne on jo tosi hyvin niin kuin kaiken maailman liikenneyhteyksien piirissä. Niin. Että ei ole sellaista tilannetta kuin joskus 20-luvulla vielä oli, että monille paikkakunnille saatettiin ihan vaan sen niin kuin teollisuuden takia rakentaa rata. Juu. Mutta joo, nyt on kiva, kun mekin päästään noita tommosia kunnon teollisuusraiteet sit käymään Lahnaslampeen ja Talvivaaran tehtävä. Se on erittäin jees. Sitten se mä oon mennyt kaikki Kainuun rataosat, mukaan lukien Murtomäen kolmioraiteen itäpuolen etelähaaran. Niin. Se on se viimeinen, sitten ottaa skumppapulloa avatakseen. Niin, täytyy sitten korkata skumppa. Joo, tai siis ainoastaan mikä muuta on jäänyt, siis tietysti se, kun suljettu se Pesijökylän pohjoispuoli, sitä ei mennyt tietenkään koskaan mennyt. Mut niin, niin ja Sotkamo. Niin se, joo, totta. Mm. Mutta siellä Sotkamon kolmioraiteellakin siellä semmoinen on, niin jos siellä ei ole vaunuja seisomassa, niin me kuulemma voidaan käydä siellä. Niin joo, niin mainitsiks Porha muuten tosta mitään, oliko se siellä niitä? Joo, siis mä kysyin, että, tai mä olin laittanut siihen, että jos mahdollista, niin käynti siellä. Niin... Ah, tosi hyvä. Mähän en edes tiennyt, että onko se edes ajo kunnossa koko raide, mutta ilmeisesti siis on. Eli... Okei, okay. No tosi siellä, hyvä. Siellä vissiin kuormataan rapuvaunuja, että se voi olla tietty, että se on varattu, mutta muussa tapauksessa niin siellä voi sitten käydä. No mutta se on ihan hienoa, ja sitten jos jaksetaan, niin voidaan vaikka käppäillä sitä Sotkamon ratalinjaa pitkin sitten illalla. Joo, veikkaan, että ei jakseta. Se voi olla, että ei jakseta, mutta ei haluta käyttää aikaa ja energiaa siihen. Niin, joo, siihen menee 2-3 tuntia varmaan. Niin, ei siis kokonaan, mutta niin kuin joku lyhyen pätkä. Niin kyllä. Joo. Jep. No mutta semmonen. Mutta joo, tota, eipä tässä mitään isompia reissuja varmaan ole tulossa ja mitään kummempaa. Mä veikkaan, että seuraava iso on sitten toi keisarijuna. Kesällä sitten tietysti kaiken näköistä stressua. Joo, just näin. Tämmöinen muuten tuli mieleen tuossa itse asiassa jo ennen joulua taas tuli käyttöä pitkästä aikaa tuolla yliopistolla, kun on semmoinen kone, mistä pystyy katsomaan kaikkia vanhoja ohjelmia, niin siellä on myös paljon kaikkea rautatieäistä tavaraa, eli kaikki varmaan tietää Ylen elämän arkiston, missä on vähän vanhoja juttuja, mutta siellä on niin kuin aika vähän, että tuolla semmoinen KAVIN, eli tuon kansallisen audiovisuaalisen instituutin arkisto, on katsottavissa yliopistoilla semmoisella yhdellä koneella, että sieltä näkee niin kuin, siis melkeinpä siis todella suuren osan Ylen ohjelmistosta, mitä on tehty vuoden 1957 jälkeen, ja sitten kaikki suomalaiset radio- ja TV-kanavat on kokonaisuudessaan taltioitu, siis se koko lähetyksen niin kuin virta niin kuin vuodesta 2008 asti. Et siellä on niin kuin todella paljon kaikkea katsottavaa, ja joskus kun tulee mieleen jotain rautatiejuttuja, niin sieltäkin voi mennä etsimään. Että, joo. Tuossa just kaveri kävi
tutkimassa tota Kärkölän tasoristeysonnettomuuden jälkeisiä uutisia vuodelta 2001, eli sieltä löytyi heti TV-uutiset kyseiseltä päivältä. Ja niin, aivan. Materiaalia, niin semmoista, jos jotakuta kiinnostaa, niin kannattaa selvittää. Niitä pystyy niitä ohjelmia selailemaan kotikoneeltakin, se on se riittävä tietokanta, mutta niitä ei pysty katsomaan kotikoneelta. Näkee niin kuin millaisia. Niin, että se kannattaa selvittää aina etukäteen, jos sinne menee, koska sinne uppoo sitten aikaa ihan loputtomasti, jos niitä rupeaa siellä niin kuin pläräämään ja miettimään. Mutta se on todella kiinnostava ja hyvä palvelu. Joo, että rautateistähän monesti niin kuin valtakunnallisiin tai muihin niin kuin TV-uutisiin ei kauheasti nouse mitään, mutta sitten jos on joku vaikka uuden radan avaaminen tai radan sähköistyksen niin kuin aloittaminen tai valmistuminen, tai sitten jos on joku just onnettomuus, niin nehän tietysti jää sitten. Joo, sieltä löytyi muun muassa tämä klippi Kajaanin asemalta silloin, kun uusi juna-aika alkoi ja yöjuna 84 meni viimeistä kertaa. Niin siellä on ne TV-uutiset. Niin joskus 2006 vai? Joo. No niin. Sieltä löytyi semmoinen pätkä. Siitä on ne Huotarin kuvat tuolla Workissa, niin se sama tilanne siellä video. se on aika erikoista tai harvinaista. Huotari on kyllä legendaarinen harrastaja, kun sekin on jaksanut niin pitkään niin kuin harrastaa jo silleen enemmän tai vähemmän aktiivisesti, mutta koska ei Kajaani niin nyt mikään niin kuin vilkkain mahdollisin rautatieliikenteen kannalta on, niin sinänsä niin kuin ihan kunnioitettavaa tekemistä. Joo, kyllä. Silloin oli vielä pikajunia ja junia ja kaikkea. Nyt nykyään tietysti vähän yksipuolistumassa. Nyt ei ole Kajaanissa enää paljon mitään, kun niin kuin just se vartiuskin on nyt loppunut toistaiseksi. Näin. Joo. No, sinne pärähtää nyt keisarijunaa, niin saa vähän sitten vaihtelua siihen. Niin saa. Se on hyvä. Se oli kyllä hyvä niiden matkustajien ilme, että kun me tultiin sille keisarijunalle siihen Kajaanin laituriin. Silloin. Niin, se joku moponuoriso vai mitä siellä oli? Niin, joku nuoriso oli siinä katoksessa. Ja joo. Ihan tyhjä asema, ihan tyhjä, hiljainen ja vähän semmoinen sateinen niin kuin syksy. Syksymeininki, tämä oli siis ekas keisarinas 21 syyskuussa ja sitten me vaan saavutaan siihen ja kunnon poppi vaan raikaa ja ikkunat auki niin, että musat kuuluis ne ulos ja diskopallot vaan vilkkuu siellä vaunon sisällä. Se oli kans kova, kun ajettiin sitä Lamminniemen rataa, siellä se tasoristeys, niin hemmetimoinen ruuhka siinä, kun se sieltä pikkuhiljaa lipuu sitten se TTV-vaunun kanssa. Niin. Koko Kajaanin liikenne oli seis siltä osin. Hauskaa. Se oli oikeastaan aika hieno tommonen niinku teollisuusraita, tosi kiva, kun ne on niinku sellaisia, että et todellakaan odota sieltä jotain tollasta junaa, niin siellä on pelkästään sen takia kiva käydä, että se on niin niinku harvinaista, että koska mikä tahansa muu taho kuin rautatieharrastaja, niin jos se tilaa jonkun tilausin, niin ei se mene johonkin yksittäiselle teollisuusraiteelle. Niin. Että se, että ne on tosi harvinaisia tommoset käynnit. Kyllä. Jep. Ja pitäisikö meidän alkaa pistää pakettiin? Tämä on jo kohta venähtänyt melkein tunnin vitoseksi tämä meidän budjetti. Joo, eiköhän tässä alkanut olla jo kaikki tärkeimmät jutut. Eli joo, tämä on ihan kiva tahti tämä kahden viikon välein, niin, koska joo, varsinkin tällä talvella niin ei välttämättä joka viikko tapahdu niin paljon, että niistä saisi riittävästi niin kuin puhuttavaa tai muuta. Että joo. Kyllä se on ihan kiva, että pitää kahden viikon välein, niin on oikeasti jotain asiaakin sitten. Joo. Mä kaivan sen kartan jostain, jos mä löydän sen kiukaisten ratasuunnitelman. Niin joo, kaivan jos löydän. Mähän voin laittaa sen katsoa tähän podin näkyville sit katsojille. Näin, tuona. Näin just, että mulla se jossain pitäisi kyllä olla tallessa tietysti. No, mutta no. Ei se ole jäänyt jonnekin vanhan puhelimen syövereihin tai jotain vastaavaa. Mä oon kyllä lähettänyt se aika monelle, että varmaan noista keskusteluista ennen kuin se tulisi löytyvä. Joo, mutta ei mitään stressiä, että jos löydät, niin mikä sen kivempi, mutta no joo, just sellaisia, että ne on vähän tuommoisia vaikeita löytää, että kun ei niitä ole missään netissä tietenkään saataville, että ne on sitten jostain yksittäisistä kirjalähteistä. Se oli just näin, että mä joskus olin kuullut, että sellainen on, ja sitten silloin mä en saanut sitä, mutta sitten joskus myöhemmin mä sain sen jostakin. Okei. Okay. Joo, katsotaan sitä. Mistä sen kun kuulit sen tavallaan ton ylipäänsä tuommoinen rata olemassa, niin kuin, vai oliko se just sen kartan kautta? Ei, mä en nyt muista siitä, mutta kyllä se on tullut vaan puhetta nyt, kun Laitilassa on asunut, niin että sinne on joskus rataa suunniteltu. Ja varmaan on sitä ihan tuossa Laitilaan historiassakin
kirjassa. Niin, niin, aivan. Kerrottu juttuja. Joo. No mutta ei mitään, palaillaan tuossa parin viikon päästä sitten, tai miksei aiemminkin, jos mä tuon Turkuun käymään. Niin, Joo. niin. Tää oli ihan kiva. Nää on ihan hauskoja itse asiassa tämmöset sessiot. Kyllä. Joo, mukavaa jutustelua vähän. Joo. Mutta jatketaan sitten ja mukavaa. Noni. Tammikuun jatkoa. Noni, jes. Noni, moro. Moi. Yes, kiitos kaikille katsojille. Käykää ostamassa myöskin Rautatievideot Suomen mertsiä. Sieltä löytyy esimerkiksi tämmöisiä T-paitoja. Jos ei halua mun logoa siihen, niin voi ottaa siihen vaikka sitten dieselveturin tai höyryveturin kuvan. Mutta eipä munkaan puolesta kummempaa. Palataan asiaan ja käykää tsekkaamassa TikTokista tuoreimmat sisällöt kanavan osalta. Kiitti, moro!